Ja mitä olisi suomalainen puutavarakauppa ja metsähallinta ilman kunnon laitteita, ja niitä saa tästä viestilaitehuollosta. Morjes Jori. Moi moi. Mitäs sulla on täällä tällä kertaa esillä? Täällä on jotain aivan uutta kädessä. Joo, tässä on tämmönen senttimetritarkkuuteen pystyvä kännykkä, jolla saa pari sentin tarkkuudella paikkatietoa. Toki vaatii RTK-lisenssin siihen lisäksi, mutta hintaluokka siellä vähän toista tonnia, 1295 maksaa alvi nolla tämmönen laite, ja lisenssi maksaa Carreralla 800 vuosi. Voi käyttää kaikkia Android-sovelluksia, karttasovelluksia, ja sitten on tämmönen Landstarin karttasovellus lisäksi, joka on 495 vuodessa alvi nolla. Joo, se ei vuodessa, vaan ikuinen lisenssi 495. Otetaan nyt sitten vielä tähän, että mikä se tämmöinen käyttäjäryhmä mahtaisi olla sitten tämmöisen tarkkuushomman. Varmaan jos ollaan täällä ammattilaidepuolella, niin ihan vaeltaja ei tällaista välttämättä niin tarkkaa tarvitse. No ei, mutta tämmöiset niin metsäsuunnittelijat, isommat metsäfirmat, tai hakkuukonefirmat ja muut, jotka haluaa tarkkaa paikkatietoa, katsoa rajoista, ettei mene naapurin puolelle kaataa puita. Niin jos se ihan senttimetritarkkuudella on, niin siellä voidaan mennä sitten vähän niin kuin erottelee jyviä akanoista jo sitten. Kyllä joo. Paastoreunalle. Näin joo. Ja siinä justiin tuossa yksi yrittäjä sanoi, että kun täytyy jättää 5 metrin suojavyöhykkeitä välille, niin tällä päästään niin ainakin uskaltaa siihen 0,5 metriin mennä lähelle rajaa. Eli sillä puolella on niin sanotusti tarkkuus kunnossa. Sitten kun mennään tänne muuhun konepuolelle, niin teiltähän on saanut jo pitkään Panasonikin uudet ja käytetyt laitteet tänne metsäkoneisiin ja puutavara-autoihin, mikä tietenkin tarkoittaa silloin, että nämä on osa sitä rahantekoketjua. Kyllä. Ja siellä kestävät laitteet ja kovat koneet, niin kuin nimessä lukee, niin on tärkein ryhmä. Mikäs tällaisten laitteiden, monelle tietenkin puhutaan taas läppärit ja kulutuselektroniikka on tuttua. Nämä taitaa poiketa kuitenkin, vaikka hieman samalta näyttää, niin tämmöistä kotitietokoneista ja läppäreistä toiminnolta. Joo. Ja ainakin rakenne näyttää sille, että kestää vähän kovempaakin käsittelyä. Kestää sitä justiin sitten niin kuin talvella lämpötilan vaihtelua ja tärinää ja kaikkea. Eli näistähän on vähän niin kuin 2 ryhmää. On rukkeroidut PC:t ja semirukkeroidut. Mettäkoneisiin menee näitä rukkeroituja laitteita, uudet ja käytetyt. Ja sitten semirukkeroituja käytetään lähinnä tuolla puutavara-autoissa, että siellä nyt on jo ilmajouset, että siellä kestää vähän miedommatkin vehkeet. Mikäs tällaisten koneiden, nykyään on totuttu, että kaikki laitteet menee vanhaksi vuodessa tai puolessa vuodessa ja pahimmillaan ja pitää olla uusi malli, niin näissä on varmaan tämmöinen käyttöikä kumminkin vähän, puhutaan vuosista ja pidemmistä ajoista. Joo, tuossa oli yksi kaveri, joka oli ostanut aikoinaan tuosta uutena multa tuommoisen CF19, sen Panasonicin, niin se soitteli kerran tässä, että on näppiksen johto vähän rispaantunut, että pitäisi saada uusi näppis, niin mä rupesin juttelemaan, että milloin mä kävin siellä. Se sanoi, että no, kun hän haluaa tätä ajokonetta pitää eläkeikään asti, niin katsottiin, niin se on 13 vuotta ollut kesät talvet siellä paikalla ja vielä toimii. Mites sitten kun tulee tämmöisiä hetkiä, että halutaan ruveta konetta sitten uusimaan ja muuta, niin onko se sitten asiakkaalle tavarat käteen ja goodbye vai tuleeko asennus paikan päälle? Kyllä asennetaan tarvittaessa paikan päälle ja moni se haluaakin tehdä ja sitten myöskin on semmoisia kohteita, mihinkä tarvii lähettää vaan sitten laite ja asiakas laittaa itse sen. Ja monella voi olla myös vanha laite, mikä on samaa sukupolvea, että esimerkiksi on tuommoisia CF19, mikä on täällä päin. Sitten niin siellä myös on esimerkiksi Pro Silvolla on ollut kauan aikaa tämmöisiä käytössä. Ne tilaa näitä vähän uudempia laitteita sinne tilalle. Ja sitten kun mennään tietenkin, kun nimessäkin lukee, että viestilaitehuolto, niin näin varmaan ikuisia laitteita on, niin näitä pitää välillä myös huoltaa. Ja kyllä. Ne palvelut onnistuu sitten tietenkin teidän kautta varmaan. Joo, kyllä. Kyllä onnistuu huolto, että meillä on Äänekoskella huolto ja sitten kaveri, joka on siellä asentajana, niin laittelee ne kaikki metsäyhtiöiden ohjelmat kuntoon sinne valmiiksi, ettei tarvii asiakkaiden niitä laittaa. Ja autetaan asiakasta niin kuin loppuun asti ja laitteisiin tulee takuu ja etätuki tulee laitteisiin.
mistä päästään koneisiin sitten käsiksi etänä. Mitäs tällä hetkellä, kun lähdetään uusia ohjelmia, varmaan uusiutuu ja tulee koko ajan lisää, niin kuinka paljon ne toimii taaksepäin laitteissa, jos on vähän vanhempi laite, vai tarkoittaako se aina sitten, että uutta läppäriä aina kun järjestelmä tulee? Niin... No kyllä näillä Windows 10-laitteilla pääsee aika pitkään, vaikka sanotaan, että Windows 10 lisenssi päättyy jossain vaiheessa. Mutta edelleenhän siellä on mettäkoneissa esimerkiksi Windows 7 käytössä. Niin just jo. Mutta sitten ollaan myös tehty sitä, että jos siellä on metsäyhtiöissä tai metsäkoneissa noita XP ja Windows 7 laitteita, niin ollaan laitettu tämmöisiä Windows 10 laitteita rinnalle, että ne toimii siellä yrittäjillä logistiikkapäätteinä ja se keskustelee mettäkoneen tietokoneen kanssa ja asiakas pääsee paljon halvemmalla silloin jatkamaan sitä mettäkoneen. Ei tarvitse PC:tä uusia mettäkoneeseen välttämättä. Eli viestilaitehuolto, niin kuin nimikin sanoi, niin kone teiltä, niin viesti kulkee sitten laitteiden ja koneiden ja palveluiden välillä. Näin on. Sitten tässä kyllä. Vielä heräsi tässä lopuksi niin laite tästä pöydältä. Nyt täytyy sen verran sanoa, että puut tunnistan kuvasta, mutta muuten on mielenkiintoinen. Niin kerropas, mikä on tämä? Tämä on tuommoinen mittalaite. Pietarsaarelainen kaveri, joka on kehittänyt tämän ja tämä on logmitti, niin kuin kuvasta näkyy ja me toimitaan yhteistyössä ja aika paljon on semmoisia, siellä on vanhoja motomitteja ja muuta, että mettäkoneessa on toimiva koura edelleen, mutta mittalaite on porsinut jostain syystä, että ei toimi enää, niin sen pystyy korvaamaan tämmöisellä yksinkertaisella isäntälinjan laitteella, eli tällä pystyy apteeraamaan puut ja niin, eli tämä on tämmöinen jälkiasennuslaite. Kyllä. Niin ja se käy kouraan kuin kouraa, että saadaan siinä ohjelmat kaikkiin kouriin olemassa. Eli tämmöisenkin asennuspalvelut teidän kautta sitten on mahdollista saada ja sieltä kyllä yhteistyökumppanin kautta. Näin on. Siinä oli oikeastaan nyt sitten varmaan tämän puolen kuumimmat uutuudet, vai oliko siinä kaikki? Vai onko sulla vielä joku erikoishomma, messutarjous esimerkiksi Metkossakävijälle? Joo, eli tuommoinen FZ55 ihan uusi laite, niin sieltä tulee alennusta 15%, jos tässä ottaa messun myötä yhteyttä tai messujen jälkeenkin ensi viikolla, niin onnistuu. Ja näistä laitteista yleensä, niin tässä ollaan pyritty niin semmoista 10-15% antamaan sitten alennusta laitehankinnoista messutarjouksista. Eli nyt sitten niin sanotusti ostamaan paljon laitteita ja tuossa näyttelevä, että pyytäjien ja ostajien keskiarvotaan tässä Tafbuukin, niin saattaa olla hyvä ehkä itsekin osallistua tuohon arvontaan. Kyllä, kyllä. Ja tulkaa tekin osallistumaan. Ei muuta, kiitoksia sulle Juri. Kiitoksia.